Well, now, the Lord Jehovah spoke with me about 2 days ago. Herra Jehova puhui kanssani noin 2 päivää takaperin. In a conversation that I've been trying to walk through with him. Keskustelussa, jota olen yrittänyt käydä hänen kanssaan läpi. 2 days ago, the Lord Jehovah spoke with me in this conversation I bring to you tonight. 2 päivää sitten Herra Jehova puhui kanssani keskustelussa, jonka tuon teille tänä iltana. And Jehova Elohim. Ja Jehova Elohim. Jehova El Olam. Jehova Yahweh. Jehova El Olam. Jehova Jahve. And in this conversation, the God of Israel. Ja tässä keskustelussa Israelin Jumala. The God of Heaven. Taivaan Jumala. He spoke with me about the dispensation after the church has been taken. Puhui kanssani siitä aikakaudesta, kun seurakunta on otettu pois. Now. Nyt. After the church has been taken. Sen jälkeen, kun seurakunta on otettu. I have seen total darkness cover the entire earth. Olen nähnyt täydellisen pimeyden peittävän koko maailman. Let me repeat this. Annahan kun toistan tämän. The Lord 2 days ago spoke with me about this very dreadful conversation. 2 päivää sitten Herra puhui minulle tämän hyvin peljättävän keskustelun. To the church. Seurakunnalle. And in this conversation the Lord showed me the earth after the church has been taken away. Ja tässä keskustelussa Herra näytti minulle sen aikakauden, kun seurakunta on ylöstemmattu pois. In the rapture of the church or the gathering of the saints. Seurakunnan ylöstempauksessa, pyhien ylösotossa. Or the snatching away of the holy believers, the holy church. Pyhien uskovien, pyhän seurakunnan ylösotossa. And in this very tremendous visitation that took place 2 days ago. Ja tässä hyvin valtavassa vierailussa, joka tapahtui 2 päivää sitten. He showed me the earth. Hän näytti minulle maailman. After the church is taken away. Sen jälkeen, kun seurakunta on otettu pois. And there was total darkness. I even still see it as I talk to you. Ja oli täysi pimeys. Näen sen tälläkin hetkellä, kun puhun kanssanne. Total darkness. Absolute total darkness. Täysi pimeys. Täydellinen, absoluuttinen pimeys. And that really now helps to underscore the importance of the church and the Holy Spirit at this hour on the earth. Ja tämä todella alleviivaa sen tärkeyttä seurakunnalle ja Pyhän Hengen tärkeyttä tällä hetkellä maailmassa. Because the church is the light of the world. Koska seurakunta on maailman valkeus. Christ Jesus the Messiah said, I am the light of the world. Jeesus Kristus Messias sanoi, minä olen maailman valkeus. And then he turned around in the same book of Matthew. Ja sitten hän kääntyi ympäri Matteuksen evankeliumissa. And he said, you are the light of the world, referring to the church. Te olette maailman valkeus, hän puhui seurakunnalle. And so the Lord Jehovah, the God of heaven, he showed me. Joten Herra Jehova, taivaan Jumala, hän näytti minulle. Pitch darkness, total darkness all over the earth. Täyden pimeyden, pilkko pimeyden, joka puolella maailmaa. And then, in that darkness, he showed me his two fierce and ferocious witnesses, the servant. Ja sitten tässä pimeydessä. Hän näytti minulle hänen 2 kiivasta todistajaansa, palvelijaansa. And I saw that they lit up fire. Ja näin, että he sytyttivät tulen. They lit up fire. He sytyttivät tulen. That is the fire that was now giving the light within that darkness. I see 2 fires. Tämä on nyt se tuli, joka antoi valoa tuohon pimeyteen. Näin 2 tulta. One lit up fire this way on my left. Toinen sytytti sen tulen tähän suuntaan vasemmalle puolelleni. And the other lit up fire on the right. Ja toinen sytytti sen tulen oikealle puolelle. So again, the way the Lord has set it up, it was pitch darkness. Joten uudestaan, se miten Herra oli sen asettanut, oli pilkkopimeys. Total darkness. Täydellinen, täysi pimeys. Absolute obscuridad. Absoluuttinen pilkkopimeys. There was total darkness. Oli täysi pimeys. Such that I could not see through. Niin, että en voinut edes nähdä sen läpi. And then he showed me the two
of his witnesses. Ja sitten hän näytti minulle hänen kaksi todistajaansa. His two messengers. Hänen kaksi sadan saattajaansa. The ones that have been doubled. Heidät, jotka on kaksinkertaistettu. And one was on my left. Ja toinen heistä oli vasemmalla puolellani. And one on my right. Ja toinen oikealla puolellani. And he looked exactly like he who speaks with you today. Ja he näyttivät täysin häneltä, joka puhuu kanssanne tänään. And the one on the left lit up tremendous fire. Ja se, joka oli vasemmalla puolella, hän sytytti valtavan tulen. The same on the right lit up tremendous fire, equal amount of fire. Ja hän, joka oli toisella puolella, sytytti myöskin valtavan tulen, saman suuruisen tulen. And there was a flame. Ja oli liekkejä. And that is the only fire that was giving light to the whole earth. Ja tämä oli se ainoa tuli, joka antoi valoa koko maailmalle. The entire earth, that was the only light they received. Koko maailmassa tämä oli se ainoa valo, jonka he vastaanottivat. Everything else was pitch darkness. Even now I see as I talk to you. Kaikkialla muualla oli pilkko pimeää. Näen sen tälläkin hetkellä, kun puhun teille. I see the fire, the one on the left lit up. Näen sen tulen vasemmalla puolella syttyvän. And the fire, the one on the right lit up. Ja sen tulen oikealla puolella syttyvän. And then after that. Ja sitten tämän jälkeen. The voice of the Lord God the Father. Herran Isä Jumalan ääni puhui taivaasta ja sanoi, että he ovat olleet tämän kaltaisia jo aikaisemminkin. Even before the coming of the Messiah to die on the cross. Jopa ennen Messiaan tulemusta, joka kuoli ristillä. Meaning in the Old Testament. Tarkoittaen Vanhassa testamentissa. The Lord let me know. That in the Old Testament they were like that. Herra antoi minun tietää, että Vanhassa testamentissa he olivat samankaltaisia. They performed that role in the Old Testament. He suorittivat tuota roolia Vanhassa testamentissa. And he called it in his word. He said this miracle and wonder. They did it also in the Old Testament before the Messiah came. Ja hän kutsui niitä ihmeiksi ja merkeiksi, joita he tekivät Vanhan testamentin aikaan, ennen kuin Messias tuli. And I see the two of them, and it's a ferocious time. Ja minä näen heidät kaksi, ja se tulee olemaan hirvittävää aikaa. I see they are very fierce. Näen, että he ovat hyvin kiivaita. They are going all across, and I see the fire they behold. He menevät ympäriinsä, ja näen sen tulen, jota he pitelevät. And there's a serious conflict, this unbelievable, unbearable conflict I cannot share here. Ja siellä on valtava yhteenotto, uskomaton konflikti, jota en voi jakaa täällä. Only this part I can share, the Lord has allowed me until this day. Remember the conversation was 2 days ago. Ainoastaan tämän osan voin jakaa. Herra on sallinut sen minun jakaa teille tähän päivään saakka. Muistakaa, että se keskustelu oli 2 päivää sitten. But I see that they have lit a fire and they are the only light. Mutta näen, että he ovat sytyttäneet tulen, ja se on se ainoa tuli. The only fire that is burning within the pitch darkness. Se ainoa tuli, joka palaa pilkkopimeydessä. Tremendous darkness, unbelievable darkness, unspeakable darkness. Se on valtava pimeys, uskomaton pimeys, sanoin kuvaamaton pimeys. And then he said they did the same. This thing they are doing, in fact the way he put it, this thing they are doing, they did it, they began to do it way back in the Old Testament. Ja hän sanoi, että he tekivät näitä samoja asioita. Hän sanoi, että nämä asiat, joita he tekevät, he alkoivat tekemään niitä jo Vanhan testamentin aikaan. Before the Messiah came. Ennen kuin Messias tuli. The voice of the Lord God Yahweh, Jehovah Yahweh, talk and say that. Herran Jumalan Jahven ääni, Jehova Jahven, puhui ja sanoi näin. And it was a dreadful time, serious dread. Ja se oli kauhistuttavaa aikaa, todella vakava uhka. Dreadful time. Hirvittävää aikaa. But I could see them, they look exactly a copy of he that speaks with you today. Mutta pystyin näkemään heidät. He näyttivät täsmälliseltä kopiolta hänestä, joka puhuu kanssanne tänään. And they were going ferociously and vicious with tremendous power, and there was a
serious situation. Ja he kulkivat eteenpäin raivokkaasti ja kiivaasti, valtavassa voimassa, ja oli vakava tilanne. A serious conflict, unbelievable situation, I cannot share beyond here. Vakava yhteenotto, uskomaton tilanne, jota en voi jakaa täällä. I can only say that the dragon they see. Voin ainoastaan sanoa, että he kohtaavat lohikäärmeen. They're facing a dragon that is red. He kohtaavat lohikäärmeen, joka on punainen. With his antichrist and the false prophet, red meaning bloody. Antikristuksen ja väärän profeetan kanssa punainen tarkoittaa veristä. It is going to be a tremendous time, beloved people. Se tulee olemaan uskomatonta aikaa, rakkaat ihmiset. I have seen the church already taken away from the earth. Olen nähnyt seurakunnan jo otettavan pois maailmasta. I've seen that the earth is without the church. Olen nähnyt maailman ilman seurakuntaa. And without the Holy Spirit. Ja ilman Pyhää Henkeä. And the tremendous power of the Lord. Ja Herran valtavan voiman. The power of the Spirit of the Lord is now resting. Herran Hengen valtava voima lepää nyt. On the true messengers. The two witnesses. Niiden kahden sanan saattajan, kahden todistajan yllä. And I see they lit up fire. I see the two fires. Ja näin, että he sytyttävät tulen, näin ne kaksi tulta. And they go with tremendous flame. Ja he kulkevat valtavien liekkien kanssa. But what happens as they go is absolutely vicious, ferocious. Mutta se, mitä tapahtuu, kun he kulkevat, on absoluuttisen hurjaa ja rajua. It is tremendous fear. Se on valtavaa ja kiivasta. And a serious clash. Se tulee olemaan vakava yhteenotto. I have seen the Messiah coming, beloved people. Olen nähnyt Messiaan tulevan, rakkaat ihmiset. This is the one about whom the scripture promised. Tämä on hän, jonka kirjoitukset lupasivat. God the Father promised the earth. Isä Jumala lupasi maailmalle. That you send the two messengers that will prepare the nation. Että hän lähettäisi ne kaksi sanan saattajaa, jotka tulisivat valmistamaan kansakunnat. Before the coming of the Messiah. Ennen Messiaan tulemusta. Until this scripture on this day has been fulfilled. Kunnes nämä kirjoitukset ovat täyttyneet korvienne kuullessa. He, joilla on korvat, pyydän, tehkää parannus. Pyydän, olkaa pyhät. Pyydän, olkaa vanhurskaat. Pitäkää kiinni vanhurskaudesta. Ja menkää sisälle Jumalan iankaikkiseen valtakuntaan. Kun Messias tulee ottamaan seurakunnan. Olen nähnyt hurjan ajan. Hirvittävän yhteenoton. Unbearable clash. Uskomattoman yhteenoton. Beyond this dispensation, just around the corner. Tämän aikakauden jälkeen, aivan kulman takana. Again, I've seen them going unbelievably fierce. Uudestaan olen nähnyt heidän kulkevan uskomattoman kiivaasti. It is shocking. Se on shokeeraavaa. May the Lord bless those that have ears to listen. Herra, siunatkoon heitä, joilla on korvat kuulla. The Messiah is coming. Christ Jesus, the Lord is coming. Messias on tulossa. Jeesus Kristus, Herra, on tulossa. The Redeemer is coming. Lunastaja on tulossa. Please prepare the way in your heart. Pyydän, valmistakaa tie sydämiinne. Whatever it is on this earth. Mitä tahansa se onkaan tässä maailmassa. That can take away your eternity. Joka voi ottaa pois teidän ikuisuutenne. Please, please, please. Pyydän, please, please, please. I beg you. Olen nähnyt sille toiselle puolelle. Minä anelen teitä. Today I beg you, please. Tänään minä anelen teitä, pyydän. Stay away from that. Pysykää pois siitä. Stay clear from this conflict. Pysykää poissa tuosta yhteenotosta. I have seen the other side is terrible. Olen nähnyt sille toiselle puolelle, ja se on kauheaa. It's unbearable. Se on sietämätöntä. Cannot bear. Nobody can bear it. Kukaan ei voi kestää sitä. If it means being holy to enter the kingdom of God, jos se tarkoittaa olla pyhä, mennäkseen sisälle Jumalan valtakuntaan, please be holy and download all the baggage of sin. Niin pyydän, olkaa pyhät ja erottautukaa kaikesta synnistä and wickedness, ja pahuudesta ja jumalattomuudesta. And avoid this coming dispensation. Ja välttäkää tätä tulevaa aikakautta. Enter the glorious kingdom of God. Enter the safety of heaven. Menkää sisälle Jumalan kirkkaaseen valtakuntaan,
taivaan turvaan. I call it the safety of heaven. Minä kutsun sitä taivaan turvaksi. Go into the safety of heaven, where you'll be safe. Menkää taivaan turvaan, jossa tulette olemaan turvassa. It is unbearable down here. Täällä tulee olemaan sietämätöntä. After the church is taken, it's totally unbearable. Sen jälkeen, kun seurakunta on otettu, tulee olemaan täysin sietämätöntä. And besides the pitch darkness, ja sen pilkkopimeyden lisäksi is absolutely unbelievable. Se tulee olemaan täysin uskomatonta. No one can stand. Kukaan ei voi kestää sitä. Nobody can stand. Kukaan ei kestä sitä. And he says, ja hän sanoo, they lit up. The two messengers, ne kaksi sanan saattajaa sytyttävät tulen. The two witnesses of the Lord, ne kaksi Herran todistajaa, that look photocopy exactly like you speak to you, jotka näyttävät täysin valokopiolta hänestä, joka puhuu kanssanne. They lit up. Fire, the only light. He sytyttävät sen tulen, ainoan valon. The only fire that was burning. Ainoan tulen, joka palaa. On the earth, the rest is pitch darkness. Maailmassa kaikki muu on pilkkopimeydessä. And they move with ferocious power. Ja he liikkuvat kiivaalla voimalla. Vicious, tremendous. Kiivaalla ja valtavalla voimalla. And of the serious fight. Ja tulee olemaan vakava, totinen yhteenotto. Unbelievable, unbearable. Uskomaton ja sietämätön. The Messiah is coming. Messias on tulossa. This is he about whom the scripture promised until he was here. Tämä on hän, jonka kirjoitukset lupasivat, kunnes se täyttyi. That the Lord would send one to prepare the way for the Lord. Että Herra lähettäisi hänet, joka tulisi valmistamaan tien Herralle. Before the dreadful day of the Lord. Ennen sitä hirmuista Herran päivää. That he would send his messenger to turn the hearts of all the peoples of the earth. Että hän lähettäisi sanan saattajansa kääntämään kaikkien maailman ihmisten sydämet. Back to the Father in heaven. Takaisin isän puoleen taivaassa. Left his side, the earth with a cross. Tai muuten hän iskisi maata kirouksella. And there's bigger detail that I'm not sharing here. Ja on suurempia yksityiskohtia, joita en jaa täällä. Including how he put signs on their countenance as they were going on the mission. Sisällyttäen sen, kuinka hän laittoi heidän kasvojen piirteisiinsä merkkejä, kun he lähtivät missiolle. The Lord bless you, shalom. Herra siunatkoon teitä, shalom.